Marko Flink, pudotuspelit ovat jo aivan ovella perjantaina. Mennään, joko sormet syyhyävät ja halu päästä kentälle on kova. No kyllä se tietenkin on, että kyllä ne pelit on aina tällaiset tauot on tässä vähän turhan pitkiä, että kyllä ne on kiva, että ne pelit taas alkaa. Tuolta aamujäältä saamme sinut suoraan tänne haastateltavaksi. Minkälaisia asioita tuolla jäällä aistit joukkueesta ja noista muista pelaajista näin tosipelien alla? Onko tunnelma pysynyt rentona, vaikka nyt alkaa kovemmat pelit sitten? Kyllä se on rentona pysynyt, että jokainen keskittyy, aina kun tekee jotain, niin keskittyy silloin täysillä siihen. Niin, ja muuten kyllä osataan olla ihan rentona. Pudotuspelien maailma on kuitenkin aina vähän omaa maailmansa. Vastaan tulee JYP, joka on välierissä ollut 5 kertaa mukana. Ehkä Saipa hieman siinä kokemuksessa häviää JYPille, mutta pystytäänkö muilla osa-alueilla sitten kompensoimaan, että JYP pistetään kesälomalle? Ilman muuta, että kyllä se tiedostaa, että siellä kokemusta löytyy, että sitä, mutta kyllä tässä kaudella kuitenkin monta kertaa ollaan pelattu vastaan, että tiedetään, että mitä se vaatii niitä vastaan pelata, että ei se siinä niin kuin sillä yhtään huolestuta. Sulla itsellesi kolmas täyskausi oikeastaan Saipa-paidassa menossa nyt. Kerro hieman omasta roolista tämän kauden joukkueessa ja minkälaisen Markku Flinkin näemme jäällä sitten pudotuspeleissä? No, meillä on Leivo ja Giliattin kanssa vastuulla se, että pidetään jalka liikkeessä ja taklataan sitten tarvittaessa lujaa. Ja kyllä se tarkoitus on ihan niin kuin taistelemaan kovasti lähteä, että kyllä maalejakin sinne sivussa olisi tarkoitus myöskin tehdä. Hyvä. Vielä tähän loppuun terveisesi kisapuiston yleisölle. Yleisö on hienosti käynyt Lappeenrannassa tällä kaudella ja varmasti ei tarvitse ylimääräistä kosiskelua tuonne suuntaan heittää, mutta sano nyt vielä jotain. No ei varmasti tarvitse kyllä joo, että on tosi hienosti ollut tällä kaudella kyllä porukkaa hallissa, että pitäkää vaan jatkakaa kovaa metelin pitämistä, niin kyllä se aina tuo tuonne kentälle lisää virtaa kyllä. Selvä, kiitoksia, ei muuta kuin tsemppiä pudotuspeleihin. Kiitos.